No hei vaan kaikille. Kiva nähdä teitä taas. Tää on nyt sitten ihan suomen kielellä ja ajatuksenani on kertoa teille, mitä mä oon tehnyt elo- ja syyskuun aikana. Ehkä vähän jotain suunnitelmista tulevaisuuteen tai sitten katsotaan mikä on homman nimi. Ja sitten katkesi ajatus. Joka tapauksessa minä olen Mia. Tää on mun ristipistokanava Missing in a Stitch, eli olen hukassa kadoksissa. Tai olen kateissa kadoksissa, on ajatukseni. Saatan joskus saattaa tuo muu maailma unohtua, kun niin innoissaan täällä kotona pistelen. Mulla on ollut aika paljon kaikenlaista, joten lähdetään katsomaan, mitä olen viimeisen vajan parin kuukauden aikana saanut aikaa. Tänään on muuten syyskuun viimeinen päivä, eli 30.9.2024. Ja mulla oli täällä jopa jotain muistiinpanoja, niin lähdetään niiden mukaan sitten katsomaan. Ja mennään siinä järjestyksessä, mitä mulla on ollut täällä mun Excel-taulukossa näitä töitä. Mä olen tämän koko vuoden ollut mukana Heaven and Earth Designin Stitch-alongissa, eli pistele mukana. Siellä oli 10 eri mallia, joista sain valita, ja minä valitsin itselleni tämmöisen Merry Mushroom Village Picnic, eli iloisen tatin kyläpiknikki. Ja siihen on nyt syntynyt pistoja silleen, että tällä hetkellä, kun näytän tätä kuvaa tai tätä pistelyä, niin mulla on pikkasen yli 8000 ristipistoa tästä 58 500 määrästä jäljellä. Ja tässä mennään. Tämä on ollut semmoinen työ, että mä oon ihan hurahtanut tähän, ja mitä enemmän mä oon tätä pistellyt, niin sitä enemmän mä olen siihen hurahtanut. Ja aivan innoissani, että olen tässä mukana pysynyt, ja tämä siis tulee valmistumaan ennen vuoden vaihdetta. Tässä salissa oli, eli Stitch-alongissa pistelyn mukana, oli ajatuksena se, että jos pistelet tai jaettu 12 sivuun, jos niistä 12 sivusta pistelee 4 täyttä sivua, niin on sitten vuodenvaihteen jälkeen varmastikin, niin saa sitten muut 9 ristipistomallia, jotka oli tässä salissa mukana. Jos tämän pistelee täysin, eli ihan koko mallin, niin sitten edellisten 9 mallin lisäksi, ristipistomallin lisäksi, niin saa itse valita 2 ristipistomallia sieltä Heaven and Earth Designin sivuilta. Mä olen jo toisen löytänyt, katsotaan mahtaako sieltä löytyä sitten toista. Elokuussa, miten niin ikä tuo mukanaan tämmöisiä näköongelmia. Elokuussa tähän syntyi 6272 pistoa ja syyskuussa se sai sitten lisää, mutta tosiaan vähän reilu 8000 on nyt sitten menossa jäljellä. Seuraava työ on, meillä oli semmoiset kuin kesäolympialaiset Pariisissa, ja totta kai siihen piti sitten joku oma työnsä saada sitten pisteltyä, ja mä löysin ranskalaisen suunnittelijan Oi hyvänen aika, totaalinen oikosulku, kenen Jardin Privé
niin hän oli tehnyt tämmöisen mallin jossa olympialaisia viettää noi gnomit, eli onko nämä sitten puutarhatonttuja suomeksi. Mutta siellä oli jos vaikka minkälaisia urheilulajeja menossa ja joku on vähän väsähtänyt ja siellä on nyrkkeilyä ja on siellä palkintopallillakin näyttää olevan lintuja, leppisiä etana. Sulkapalloa on pelattu ja painoa on nostettu ja on pyöräilty ja onko toi nyt sitten uimahyppyjä sitten täällä alhaalla. Sen verran tein tähän muutoksia, että halusin noin olympiarenkaat tänne mukaan, niin ton uima-altaan uusin tai pistelin eri väreillä ja tein siihen sitten noin olympiarenkaat. Ja sitten täällä oleva lippu oli eri värinen siinä mallissa, niin mä sen sitten pistelin Ranskan lipuiksi niillä väreillä, mitä tässä mallissa oli. Sitten täällä lenteli kaiken näköisiä perhosia siellä täällä. Mä en niistä oikein välittänyt, niin mä jätin ne pois. Mutta tämmönen on minun olympiapistely. Ja tämä tosiaan siis odottaa kehyksiin pääsyä. Mutta aivan ihana oli sitten saada aikaiseksi tommonen olympiapistely olympiavuonna. Seuraavana täällä näyttää olevan syksyinen pistely, Pumpkin Colored Autumn. Tämä on Owl Forest Embroideryn malli. 167 x 212 ja tässä joku 6 väriä. Ja mulla otin omat värit tähän. Suurin piirtein sitä värimaailmaa, mitä ohjeessakin oli, mutta mulla ei niitä lankoja ollut, niin sitten sävelsin vähän omiani. Joo, ja tätä nyt on tullut pisteltyä sitten 2900 pistoa. Tää sai muutamassa haasteessa sitten lisää pistoja ja tällä hetkellä näyttää tältä. Tässä on periaatteessa alapuoli vielä pistelemättä, mutta aivan kaunis, ihana syksyn elementtejä, on kurpitsoja ja on metsäeläimiä ja on tammenterhoa ja oravaa ja on siellä yksi kissakin. Rupesin miettimään, että onko täällä tammenterhoja, niin ei, nämä on kaikki näitä kurpitsoja. Tämä jatkuu varmasti jonkun seuraavan haasteen mukana. Mä on tämän videon jälkeen teen tämän saman englannin kielellä, koska kovinkaan moni ei tätä meidän kotimaakieltä suomea ymmärrä, mutta halusin, että aloittaa tällä suomen kielellä, että saan sitten teillekin kerrottua. Mulla on tämmönen Nadezhda Nagornajan malli. This star is for you. Tämä tähti on sinulle. Tää on vähän tämmönen kova onnen kettu. Ei niinkään se ketun takia, vaan sen takia, että mulla tekee noin jälkipistot. Lauralle vaan terveisiä, että voisi pitää semmoisen jälkipiston. Miten nautit jälkipistojen pistelyistä? Kun en meinaa millään nyt saada tähän niitä pisteltyä. Tää on kettu, jonka suusta roikkuu tähti ja hän on sitä antamassa. Mutta tässä tosiaan ideana, täällä on alhaalla tämmönen rimpsu näitä jälkipistoja ja semmonen vähän leveämpi rimpsu olisi tarkoitus tuonne ylös tulla.
Mutta en mä saa edes tästä alimmaistakaan valmiiksi, niin mun täytyisi löytää jostain joku jälkipistos, että mä saisin tehtyä. Mutta elokuussa pistelin näitä tähtiä tänne, mitkä sieltä nyt sattu puuttumaan, että jälkipistot on tosiaan sitten se, mitä tämä työ kaipaa. Inspistä odotellessa en ymmärrä, miksi se on nyt ollut jotenkin vaikeaa ja tuntuu, että mitä kauemman sen, en tiedä, liekö välttämiskäyttäytymistä tässä, ettei vaan saa niitä aikaa. Tai sitten ristipistot vaan on paljon kivempi tehdä. Seuraavana elokuussa syntyi pistelin tämmöistä työtä kuin Raise Your Words, eli korota sanojasi. Tämä on todella kaunis malli. Raise your words, not your voice. It is rain that grows flowers, not thunder. Eli korota sanojasi, älä ääntäsi. Se on sade, joka kukkia kasvattaa, ei ukkonen. Tämä työ on ollut mulla silleen, että mä oon tätä hyvin paljon pistellyt erilaisten haasteiden myötä. Että tänne on tullut sitten aina muutama sata, riippuen haasteen asettamista määristä. Niin. Mut ihan mielettömän kaunis. Ja tämä malli on semmoisen kuin Ancient Sage Designs, jos nyt osaan sen oikein sanoa. Ancient Sage Designs suomeksi. Ja tähän tulee kaiken kaikkiaan 3775 ristipistoa, joista on 2173 nyt tehnyt. Ja yhdessä haasteessa jälleen tämä työ ollut mukana ja tämä tulee myöskin olemaan tässä lokakuun aikana yhdessä haasteessa. Sitten hypätään, muistatte varmaan minun ketun. Kunhan kettu joskus valmistunee, hän tulee näyttämään tältä. Siellä istuskelee varmaan jossain pellon reunalla, metsän reunassa. Kettu Repolainen. Susi. Pitäisiköhän mennä takaisin biologian tunnin. Kettu sai elokuussa 2682 ristipistoa. Ja tää oli susikettu. Voi hyvänen aika. Tämä kettu pääsi mukaan näihin ristipistoihin myöskin haasteen kautta, ja se haaste oli tälle pistelylle Ranskan ympäriajo. Ranskan vai Espanjan? No joku näistä isoista pyöräilykilpailuista tässä Euroopan puolella kun on, niin oli sitten ajatus oli se, että pistellään joka päivä sen verran, kun ne miehet siellä pyöräili. Ja mähän ehkä menin ohi, eli yli sen, mitä niitä kilometrejä oli siinä kilpailussa, mutta nämä pistot oli huomattavasti helpompia tehdä varmastikin kuin se itse liki 3000 kilometrin pyöräilymatka. Mutta oli kiva nähdä että täällä on kettu lähtenyt muodostumaan, niin tulee ehkä vähän enemmän eloa, kun saadaan näistä
näistä vaaleista väreistä vähän väriä lisää tähän työhön. Tämä myöskin jatkuu sitten joskus. Tämähän oli semmoinen työ, jonka mä oon aloittanut vuonna 2012, että ihan kiva, että se sai pistoja. Sitten oli vielä elokuussa, mä pistelin yhden työn, jonka mä oon hukannut. Se oli pieni. Mä ajattelin, että jos mä näytän teille ainakin kuvan siitä, että miltä se on. Mikä se työ oli? Se oli ei PDF, eikä kun täällä Pattern Keeperissa on. Ja tää oli kyllä paljon kivemman näköinen pisteltönä kuin näin. Ja tässä se näyttää vähän isommalle, mutta pisteltynä se oli noin 5 senttiä. Mutta mä oon nyt laittanut sen jonnekin niin, että mä en sitä tähän hätään löytänyt, että olisin voinut näyttää teille alkuperäisen pistelyn, mutta se ei joka tapauksessa valmistu. Että se oli ainakin yksi semmoinen, minkä mä sain valmiiksi sitten elokuun aikana. Elokuun aikana mä myöskin viimeistelin nämä 2 työtä täällä, kun näkyy. Mä oon ne läntänyt seinään kiinni silleen, että on semmoisilla seinäteipillä, tauluteipillä, niin en viittinyt niitä nyt irrotella. Mutta ne on joka tapauksessa myöskin valmistunut. Kerronpa nyt tähän väliin sitten, kun voi olla, että mä taas unohdan. Mun ajatuksiani. Mä oon nyt 57-vuotias. Ja elokuun alusta laskettuna, niin mulla on 2,5 vuotta siihen, että mä täytän 60. Paljon ihmisillä on ainakin tuolla maailmalla näitä kaiken näköisiä pyöreiden vuosien tavoitteita ja pistellään niin ja näin ja noin paljon. Mä ajattelin, tai olen päättänyt ja olen aloittanut muun muassa noin 2 valmistunutta tuolla, että mulla on semmoinen 60 for 60, eli 60-60. Ja ajatus on nimenomaan niin, että mulla on niin paljon valmiiksi pisteltyjä. Joudun kyllä jonkun verran lisäämäänkin niitä, mutta niitä siis joudun pistelemään lisää, jotta saan 60 täyteen. Mutta ajatus on joka tapauksessa, että mulla on nyt 30 kuukautta aikaa, tai elokuun alusta oli, 30 kuukautta aikaa saada viimeisteltyä 60 ristipistotyötä, josta ensimmäiset 2 on tuolla. Tässä kuussa viimeistelin tyttäreni kihlatulle syntymäpäivälahjaksi. Tein yhden työn hänelle. Nyt en siitä valitettavasti voi kuvaa näyttää, koska se on mun puhelimessa ja mä kuvaan täällä puhelimella. Mutta joka tapauksessa niin ajatus oli se, että noin 2 viimeistelyä kuukaudessa ei rasittaisi kauheasti. Tässä kuussa nyt en ole saanut kuin sen 1 valmiiksi. Tein semmoisen seinäroikon yhdestä pistelystä, joka oli valmistunut jo alkuvuodesta. Mutta sen verran paljon on myöskin näitä keskeneräisiä ristipistotöitä, että välttämättä ei tarvitse aloittaa uutta sitten, jotta saisin ne viimeistelyt tehtyä, mutta tavoite on, että 8. päivä helmikuuta vuonna 2027 olisi 60 ristipistotyötä viimeistelty. Joo. Jotta semmonen, otetaanpa tästä vähän vauhtia sinne 60. Jatketaan nyt kuitenkin sitten syyskuu.
vielä oli elokuulta yksi pistely, jonka sain nuoremmalta tyttäreltäni syntymäpäivälahjaksi, eli Dogs of Duckport, eli Duckportin koirat. Tämä on Janlinen talikitti, eli kaikki tarvittava oli mukana, sen kun sä rupeat pistelee. 14 ruudun aida kangas. Värejä on jonkun verran ja tässä sanotaan, että tämän pistelyn koko on 7 tuumaa kertaa 5 tuumaa, mitä se on pisteltynä, niin en nyt äkkiseltään muista. Paitsi että täällähän se lukee 94 pistoa vaakaan ja 68 ristipistoa pystyyn. 24 eri väriä, DMC-väriä. Ja kun mä sen sain, aivan ihana työ. Mut sit pitihän mun jotain sille tehdä. Värjäsin kankaan. Mä tein siitä tämmösen taivasmaa-asetelman. Ja kun kangas oli kuiva, niin lähdin sitä sitten pistelemään. Ja elokuussa tää oli sitten mukana yhdessä haasteessa, niin se sai sitten 200 pistoa sitten lisää siihen. Ajatuksena on, että tää voisi valmistua ennen ensi vuoden synttäreitä ja tiedän vaikka pääsis sitten samalla niiden viimeisteltyjen listaan. Se oli elokuu. Sitten syyskuussa pisteltiinkin. Ootappa. Anteeksi. Elokuussa syntyi 15 070 ristipistoa, joka on ihan kiva määrä yhteen kuukauteen. Paljon pisteli myös elokuussa samoja, mitkä oli, eikä kun syyskuussa samoja, mitkä oli elokuussa. Ja niitä mä en nyt näytä tähän uudestaan. Muun muassa se mun tattityö. Kutsun sitä punaista tattityöksi. Sitten oli kettu, repolainen. Sitten oli myös se kurpitsan värinen syksytyö, jossa oli se kettu ja niitä kurpitsoja paljon ja se kisuja. Taisi siellä olla se oravakin. Sitten oli vielä se korota sanojasi ja myöskin se onneton kettuparkka, jonka suusta roikkuu tähti, niin niitä jälkipistoja on tai sain sitä pikkusen pisteltyä nyt niinku ne loput ristipistot itse asiassa syntyi tässä syyskuun puolella, mutta ne jälkkärit etsii edelleen innostusta. Mutta sitten haasteita, eli Acrostic on semmonen peli, jossa sulle annetaan sana, johon jokaiseen sanan kirjaimeen sä yhdistät jollain lailla tämmöisen ristipistotyön. Ja muun muassa sanat on englannin kielellä, jotenka aina joutuu sitten vähän miettimään sitä, että miten sen saa. Nyt en kyllä yhtään muista, mikähän sana on ollut kyseessä, mutta oli S-kirjain, niin September on se. Tää on Anne-Mari Väisäsen silloin, kun hän oli kirjokas-niminen ristipistokauppa, malli sieltä, joka mun piti pistellä silloin malliksi, mutta se jäi kun elämä vähän potki päähän.
Mutta hän on September, eli syyskuun nimeltään. Tämä taide, jonka mukaan tämä ristipistotyö on tehty, on Jane Star Wales. Ja tämä on 250 kertaa 186 on tämä kokonaisuus. Ja tämä on niitä niin sanottuja täyspeittotöitä, eli tämä pistellään ihan niin kuin koko alue täyteen. Ja September sai, mitä sen sai, 344 ristipistoa, jotka mä olen pistellyt tänne. Pieni hetki, kun mä saan tän on niin läpinäkyvä tää kangas, että on hyvä olla tämmönen tausta. Mutta tää on niinku, itse asiassa tässä näkyy aika hyvin, nyt näkyy näin kuvan kautta, videon kautta toi hänen kaulansa. Ja täällä tää vaalea on hänen mekkoaan ja tuohon väliin tulee se siinä mallissa oli vähän niin kuin semmoinen kukkakuvioinen kangas siinä mekon ylälaidassa. Mutta että keskikohta on tossa suurin piirtein, niin mä oon siitä lähtenyt ylöspäin. Ja tämä vaalea oli aiemmin pisteltyä. Silloin joskus 1 miljoona vuotta sitten, jotain muista, koska se aiemmin oli. Aivan ihana työpistellä. Mä tykkään niistä väreistä ja mua erityisesti tykkään niistä punaisista, oransseista hiuksista. Mutta kokonaisuudessaan on kiva malli. Sitten oli, en näe. Seuraavaksi oli myöskin Acrosticissa niin 300 ristipiston arvoisesti sai You Make My Heart Smile. Eli sinä saat sydämeni hymyilemään. Tämä on ollut viime vuoden puolella ristipistele kanssani. Tuolla Facebookissa on semmoinen ryhmä kun 100 Days of Cross Stitching, eli 100 päivää ristipistoja, mutta se on englanninkielinen ryhmä. Ja siellä oli tämmöinen malli sitten viime vuonna oli tässä on 10 riviä ja joka rivillä oli 10 osiota ja aina yksi päivä. Yhtenä päivänä yksi osio ja 100 päivää yhteensä. Et multa puuttuu aina vaan ja edelleen täältä tää alimmainen 10. rivi. Tai sitä nyt tässä haasteen pistelyn aikana aloitin sitä 10. riviä. Kaunis malli ja itse valitsin nämä sinisen sävyt tähän. Jos tämänkin saisi joskus valmiiksi. You Make My Heart Smile. Suunnittelija on M.J. Blanco. On se nainen, joka sitä ryhmää pitää ja hänen omia mallejaan hän siellä sitten jakaa ihmisille ihan ilmatteeksi. Whitgo oli jälleen yksi koko vuoden kestävä haaste, jossa syyskuun osalle oli huudettiin semmoiset numerot, jotka toi mulle sen mun The Star is for You -kettutyön. Ja sitten oli myöskin toisena oli nämä 3 auringonkukka. Meinaa pää puhua vaan englantia, niin välillä joutuu miettimään, että mitä nämä on suomeksi. Joo, tämä oli semmoinen malli, jonka tämä on ollut kitti. Eli kaikki on ollut mukana, että sen kun vaan rupeat pistelemään. Mä voitin tämän viime syksynä ristipisto.fi
kaupan Facebook-arvonnassa. Ja olen sitä sitten pikkuhiljaa pistellyt. Tällä hetkellä mun tavoite oli, että mä saisin tän yhden auringonkukan nyt sen Whitcoen myötä pisteltyä, ja tästä puuttuu, ja täältä puuttuu kuin ihan muutama pisto tuolta ja sitten toi yksi. En tiedä miksi se on jäänyt sieltä välistä, mutta sitten olisi tämän kuun tavoite saatu tehtyä. Siksi se on kehyksessä, koska se on pisteltävänä tänään. Sitten vuosi 2024 piti olla no new starts, ei uusia aloituksia. Se kaatui omaan mahdottomuuteensa jo heti helmikuussa. Enpä päässyt puusta pitkään. No tälle nyt ei ole mitään muuta selitystä muuta kuin, että minä halusin. What's this? Mitä tämä on? Ihmettelee Mr. Leijona, kun hän katselee taivaalle ja miettii, että mitä ihmettä siellä satelee. Tämä malli on Heaven and Earth Designs. Ja tämä tosiaan on What's This, eli mitä tämä on. Taiteilija, jonka mukaan tämä ristipistomalli on tehty, niin on Arden Ellen Nixon. Ja työ on 3,5 leveä ja 263 ristipistoa korkea. Tämän kanssa tämä on myöskin tämmöinen, mitä se oli se sana, täyspeittämä. Ja mä rupesin nyt vähän eri lailla tätä tekemään kuin noita mun muita, mitä mulla on noita täyspeittäviä töitä. Niin mä päätin, että mä teen vasemmasta yläkulmasta 50 × 50 alueen täyteen ennen kuin mä siirryn sitten seuraavalle 50 × 50 alue. Tää on nyt tämmönen kokeilu. Mä pistelen tätä Aijalle, kiitos. Mä sain sulta tän kankaan silloin Helsingin tapaamisesta en muista. Tää on tasapalttinainen pellava kangas. En muista montako lankaa tuumalle tässä on. Mutta sen verran kuitenkin, että yhdellä langansäikellä yhden kankaan yli niin on tää miten mä tätä pistelen. Tämä myöskin on nyt työn alla. Siksi se on myös kehyksissä. Mä en yleensä jätä kehyksiin silloin kun mä en pistele. Sitten seuraava työ oli Blackwork Flowers and Birds, eli jälkipisto kukkasia ja lintuja. Leslie Tier on tämän ohjeen tehnyt ja tässä on 12 ruutua, jossa on kussakin ruudussa jonkunlainen kukka ja sitten lintu. Ja tää tuli myöskin sitten yhden haasteen myötä niin tuli pisteltäväksi. Eli mä oon nämä täydet ruudut tehnyt jo, tai ensimmäiset 2 ruutua on tehnyt aikaisemmin ja nyt sitten tässä haasteessa aloitin tätä 3. ruutua. Siinä se oli myöskin tämmönen acrostics, eli kirjainten mukaan. Ja tämä sai 303 ristipistoa. Sitten
Vielä näitä riittää. Myöskin tämmönen acrostic oli Furry Friends, eli karvaiset ystävät. On tämmönen Cross Stitches-lehdessä ollut joskus malli, joka onkohan mulla oikea lehti? On. Eli tää on marraskuu 2012 Cross Stitchin lehti. Numero 259. Täällä oli tämmösiä eläinhahmoja tuolta, jotka olikohan nää Erin Barton? Mistä mä sen tiedon löydän näyttämättä teille malleja. Erin Stanton, anteeksi, on hänen mallinsa ja Bambit ja Kettu ja orava. Mulla oli orava ja pienempi Bambi pisteltynä valmiiksi ja sitten haasteen myötä niin koppasin tuo Ketun, kun se oli pikkusen jo aloitettu. Ja kun haaste tartti 300 ristipistoa, niin sen verran mä pistelin ja sitten hän odottaa seuraavaa haastetta. Tää on varmaan 16 tai 18 ruudun aidaa. Ja ei mitään käsitystä, mistä mä tämmöisen palasen on, kun mulla on ollut vähän isompi, josta on jäänyt joku pieni soiro, mutta liukovärjätyillä DMC-langoilla on tätä pistellyt. Ihana kiva pieni työ, joka varmasti joskus valmistuu, ja sitten kun se valmistuu, niin sitten mä teen siitä jotain pientä söpöä ja annan sen jollekin lahjoksi. Mielessä on mun veljen pojan tytär. Se oli Furry Friends. Seuraavaksi on Tada! Ja Tada on jälleen Heaven and Earth Designsin malli, jonka on aloittanut joskus 1 000 000 vuotta sitten. Etsin täältä mun laitteelta kuvaa siihen. Tää perustuu Randall Spanglerin taiteeseen ja siellä kapellimestari heiluttelee puikkojaan. Tää on iso työ, mulle iso. Tää on 350 leveä ja 431 korkea. Tää taitaa olla fyysisesti isoin mun töistä. Ja tässä työssä niin mulla on menossa tää taustan pistely täältä. Aloitin täältä oikeasta yläreunasta ja tää on kans vähän näkeekö. Tää on nyt koko leveys, mutta se mihin mä oon keskittynyt nyt on niinku pistellä tätä osuutta alaspäin, että täällä on pylväs ja ajattelin, että mä pistelen tämän ensin niin paljon kuin tätä 939 tässä on ja sitten siirryn tonne keskiosaan ja niin poispäin. Niin täyttelee sitten noita muita värejä. Tää on siinä mielessä kiitollinen työ, kun on tosiaan tommonen yksi väri, että sitä saa vaan vähän niinku tyyliin lasketella menemään, kun sitten siihen haasteeseen on tarpeita. Tämä oli mukana 2 eri haasteessa. Mä päättelin niin, koska mä oon 2 eri päivänä tätä pistelty ja yhtenä päivänä on pistellyt 303 ristipistoa. Eli se viittaa siihen acrostic-sanaan ja sitten 15. päivän mä oon pistellyt 108, joka taas viittaa yhteen toiseen peliin, johon mä hyppäsin mukaan. Josta kerron hetken päästä.
käyn ensin nämä työt läpi ja sitten kerron niistä haasteista. Villa Mirabilia oli myöskin mukana sitten tämmöisessä acrostic-sanassa. Villa Mirabilia on, kenen tää on, Nora Corbettin malli. Hän on näitä niin sanottuja fancy ladyjä. Tän mä oon aloittanut myöskin joskus 16. tammikuuta 2012. Silloin oli ristipistoilijat ryhmässä tämä Ultimate Crazy January Challenge, jolloin aloitettiin joka päivä tammikuussa yksi ristipistotyö. Ideahan silloin oli, että ne tekisi silloin vuonna 2012 valmiiksi. No ei tapahtunut. Mutta aivan ihana työtä on pistellä näin 12,5 vuotta sen jälkeen, kun on aloittanut. Ja tosiaan niin mä oon tälle pistellyt nyt tänä vuonna silleen, että mulla oli periaatteessa tää alalaita täältä valmiina ja sitten kaikki tää pinkkikeltainen, mikä tässä on yläpuolella, on niin kuin tänä vuonna pisteltyä. Ja sinne niitä sitten pistejä kertyy aina pikkuhiljaa lisää. Tämänkin haasteen myötä niin tää Villa Mirabilia sai 323 ristipistoa. Tämähän on siitä, että kun tämä on paperimalli, niin ei ole mitään käsitystä, kuinka paljon tähän tulee kaiken kaikkiaan sitten niitä ristipistoja. Mutta mä veikkaan, että 323 on niinku, onko 1%, en tiedä. Edelleen mennään niissä haasteissa. Ne haasteet on silleen kivoja, että ne antaa paljon erilaisia pistoja. Tai työskennellään monessa eri niinku, ristipistotyössä. Ja tää oli Cooking for Your Dragon, ja tätä mä oon pistellyt myöskin 2 eri työhön, koska oli 332 pistoa ja sitten 209. Eli 541 sai kaiken kaikkiaan. Cooking for Your Dragon on myöskin Randall Spanglerin taidetta ja Heaven and Earth Designin malli. Se on tämmönen, miksikä sitä sanotaan, tiedäksä, se osa kirjasta, joka näkyy kun ne kirjat on kirjahyllyssä. Se ei ole selkä, vaan se on, en tiedä. No mutta joka tapauksessa sitä olen pistellyt. Tää on siinä mielessä semmonen pieni työ. Tässä on 31 500 ristipistoa kaiken kaikkiaan 75 × 420. Ja tää on myöskin semmonen, joka on niitä niin sanottuja täyspisteltäviä. Niin se on tällä hetkellä, tässä mennään. Ehkä noin reilu 1/3 tehty, ei vielä puolia. Ja tää ompelin siihen kankaan mukaan sen takia, että mä saan sen mahtumaan tuommoiseen kehykseen. Mä tykkään pistellä kehyksessä. Ja tää on myöskin semmoinen kangas, että mä pistelen tätä. Tää on varmaan 28 lankaa tuumalle, tasapalttinainen puuilla kangas. Niin tää on sekoitekankaita. Joka tapauksessa niin pistelen yhdellä säikellä yhden yli ja tykkään pistellä kehyksessä. Sitten olisi vielä muutama ja mulle tuli postissa tämmönen ihana, mitä nämä eläimet?
Oravi. Squirrels. Tämä on kitti. Eli siellä on kaikki tarvittava mukana. Tämä on Rioliksen kitti. Eli täällä oli kankaat ja malli ja langat. Ja langat tässä työssä on semmoset, että ne on villa-akryyliä. Eli siellä on akryylisäjiä ja villasäjiä. Ja ihan kiva lanka pistellä. Ja mun aloitus nyt ei ole kummonen. Siellä on oravan silmät, toinen korva ja vähän selkää. Ja tää on myöskin ollut haasteessa mukana. Mä ilmeisesti tarttin S-kirjainta, niin tää oli helppo ottaa mukaan, kun squirrel alkaa S-llä englanniksi. Orava ei olisi kai kelvannut, koska se ei ala S-llä. Toi on 14 ruutua tuumalle oleva aidakangas. Ja se sai kaiken kaikkiaan 289 ristipistoa. Sitten niin, no kun mä rupesin miettimään, että miksi ihmeessä mulla on tästä tämmönen, mulla on pääsääntöisesti kaikki projektipussukoissa, jotka olen itse ommellut. Niin mä tälle oravaiselle tein, tai ompelin yhden pussukan, johon se oravainen pääsi. Nämä oli tämmöisiä 10 × 10 sentin palasia, mitä mulla oli. Ja mä sitten otin vaan ja ajatuksella, että tumma, vaalea, tumma ja sitten vaihtelee aina ensin tumma ja sitten vaalea ja tumma ja vaalea. Ja sitten kukkakangasta toiselle puolelle. Ja semmoinen projektipussukka. Sitten mä aloitin pari uutta työtä, jota ei pitänyt. Aha, niinpä niin. Mut kun mä tarvitsin V-kirjaimen in English, eli V. Ei, kun oota, joo. Tää oli myöskin semmosessa sanapelissä, eli acrostic. Mutta sitten myöskin mä hyppäsin toiseen peliin mukaan, jossa matkataan safarille. Niin tää oli yksi semmonen. Ja se V tuli siitä. Tää on... Mitä tää on nimeltä? Tää on Cafe Terrace at Night, eli kahvilan terassi yöllä. Ja Vincent van Goghin taiteeseen perustuva. Niin sieltä tuli sitten se V-kirjain ja mä pistelen tätä 18 lankaa, eikö 18 ruutua tuumalle kankaalle. Ja tää on tämmönen miniatyyri. Tää on tarkoitus olla pieni. Mä tein siitä vielä pienemmän pistelemällä sitä 18 tuuman kankaalle. 18 ruutua tuumalla olevalle kankaalle. Semmoinen. Tää oli siis uusi aloitus. Tää osallistui 2 eri haasteeseen. Oli tosiaan acrostic ja sitten oli se safari. Sitten tää seuraavakin työ on uusi aloitus. Tää on Oli Owl, joka on
Mä en muista, kenen työ toi Vincent van Goghin, että kuka sen mallin on suunnitellut. Mutta tää seuraava työ on tämmönen pöllö, joka on DMC Creative World on tämän ristipiston takana. Ja 750 ristipistoa näyttää tässä pöllössä täältä. Vielä uupuu muutama elementti. Tää on myöskin sille samaiselle 18 ruutua tuumalle kangas kuin tuo kahvilan terassi. Sitten Sally-niminen ihminen tuolta Englannista on päässyt vaikuttaa tai mahdollistanut minulle tämmöisen ristipistomallin. Tai siis hän tykkää pistellä Barbara Anan näitä tämmöisiä Dreaming Girl tyttösiä, naisia. Ne on siitä kivoja malleja, että näissä niin kuin, näissä tämä nyt nimenomaan tämä malli on nimeltään Dreaming Girl, eli uneksiva tyttö, niin tavallaan hänen päänsä ympärillä tai on ne hänen unelmansa, ajatuksensa. Ja tämä on, kun tämä valmistuu, niin näyttää tältä. Ja hyppäsin mukaan. Heillä on aina keskiviikkoisin tämmönen Barbara Ana keskiviikko. Eli ihan mikä tahansa Barbara Anan malli kelpaa siihen. Ja ajatus nyt on vaan se, että sitä semmoista yhteishenkeä tiedetään, että joku muu pistelee vastaavan suunnittelijan malleja. Tää kun oli uusi aloitus, niin 4. apua syyskuussa, niin ei. Ihan sama 4. aloitus tämän videon aikana tehtyistä töistä, niin minä sitten hyppäsin mukaan tällä sitten myöskin 2 eri haasteeseenkin sitten mukaan. Että sain sieltä. Tämä jatkuu sitten ensi viikon keskiviikkona, että tästä tulee semmoinen keskiviikkopäivän niin kuin pistely, kunnes on valmista. Vieläkö mulla täällä jotain on? Muutama. Love Me Not. On myöskin siellä mun safarissani mukana. Mutta tää oli myöskin, on toisaalta niinku kiva sille osallistua 2 eri haasteeseen tämän kanssa, koska yhdellä pistelykerralla saa niinku molempiin haasteisiin pistoja. Love Me Not on myöskin Hate-malli. Heaven and Earth Designs. Tää on semmoisen kuin Selina Fenech perustuu hänen taiteeseensa ja tää on tää malli, jonka mä joskus lupasin esikoiselle pistelle ja nyt sitä olen toteuttamassa. Ensi vuonnahan tästä tulee sitten se mun tämmönen pääsääntöisesti keskityn tähän työhön. Ja tämän pistelysession aikana niin noihin kasvoihin tuli väriä. Siellä on 700, jokohan mä siihen nyt pistin. 752 ristipistoa.
tästä työstä mä tiedän, että tästä on nyt pistelty 5385 ristipistoa. Täällä ylhäällä oli nämä siipien aloitukset ja sitten hiuksia ja nyt kasvot. Niin 6,90% on nyt tehty. Eli ei edes 10% vielä. Mutta tää tulee saamaan lisää pistoja. Ja kaiken kaikkiaan tässä on 78 029 ristipistoa. Heidille epätyypillinen ei täyteen pisteltävä. Eli tässä pistellään vaan toi kuvio. Jos vielä hetken maltat, 55 minuuttia mä oon näköjään höpissy ja mulla olisi täällä 25 työtä vielä esiteltävänä. Koska tässä kohtaa ehkä mä hyppään siihen, että näitä acrostic. Jos ootte huomanneet, niin, tai en tiedä kuinka paljon katsotte, mutta FlossTubessähän aina tulee uusia ihmisiä ja tuolta Belgian maalta on semmoinen kuin Siske Stitches. On yksi hyvin eläväinen ja hyvin tuottelias ja hänellä on paljon erilaisia ideoita ja pelejä, niin niihin peleihin minä olen hypännyt mukaan. Ja tämä acrostic, eli tämä missä annetaan sana ja niiden sanan kirjaimiin pitää aina löytää sitten joku pistelytyö. Ne on yleensä niissä ryhmissä, missä näitä tehdään, niin semmoinen, että se on niinku kuukauden juttu. Saat kuukauden alussa yhden sanan ja sitten sulla on kuukausi aikaa tehdä. No, Siskellä on niin paljon malleja itsellään, whippejä, töitä työn alla, että hän tekee näitä viikoittain. Ja 8. päivä syyskuuta taisi olla ensimmäinen ja niissä sitten on ollut erilaisia sanoja. Ajatus on tosiaan se, että sä täällä reunassa on se sana. Tässäkin oli volcano, eli tulivuori. Onneksi oli englantia, niin on niin paljon lyhkäisempi sana. Mutta jollain lailla sitten löydät niitä ristipistotöitä ja sitten sidot sen siihen kirjaimeen ja sitten mä tässä täällä mä kerron, että mikä se on se tekijä, joka sitoo tämän ristipistotyön siihen kirjaimeen. Ja sitten kun mä tykkään käyttää näitä Exceleitä, niin ei tää ollut mikään volcano tai tulivuori, tää oli variety, eli vaihtelevuus. No joo. Ajatus tässä oli kuitenkin, että jokaiselle kirjaimelle 300 ristipistoa. Seuraava viikko olikin silleen, että mä päätin, hänellä oli tämmönen, täällä oli sanana stretch, eli venyttely tai venytys. Niin oli tämmönen arpakuutio, joka määritteli, että kuinka monta ristipistoa sitten niihin tehdään. Seuraava viikko, eli viime viikko oli nyt se tulivuori. Edelleen mä oon onnellinen siitä, että se on englanniksi lyhkäisempi sana, koska se on ollut aika paljon yhteen viikkoon. Joo, eli jälleen sitten löysin erilaisia ristipistotöitäni ja jos ei ollut, niin aloitin nyt kyllä sitten niitä mutta että täällä on 3004, melkein 5000 ristipistoa on tullut tehtyä 3 viikon aikana ja ihan vaan sillä,
että on sitten tämmöinen peli, jossa on mukana. Ei välttämättä olisi näin monelle ja näin paljon ristipistoja niin kuin saanut aikaiseksi. Tai ehkä yhteen, vaan niin kuin saanut tämmöisen määrän 3 viikon aikana pistelty yhteen työhön. Et tosi niin kuin kiva, että näitä on. Ja tämä kuluva viikko on nyt sitten ollaan vakavia. Serious. Mä vähän harmittaa, että mun kuva, mikä mulla oli tossa, niin ei näy mukana. Ja tällä viikkoa mä en ole nyt vielä oikeastaan kerännyt aloittaa. Viikko tässä alkaa sunnuntaina. Se on sunnuntaista lauantaihin. Niin joo. Mut semmonen oli se peli. Ja näytänpä nyt vielä sitten se safari. Joo. Safari tapahtuu semmoisessa ryhmässä kuin Fun with Cross Stitch. On australialaisen naisen perustama ryhmä ja heillä on sitten näitä admineja siellä ylläpitäjiä, jotka sitten luo ja keksii ja kehittää kaiken näköisiä pelejä. Nyt heillä on tämmöinen safari. Eli ensin pitää liittyä siihen varsinaiseen Fun with Cross Stitch -ryhmään, jos tähän peliin haluaa mukaan, tai tähän safarille. Siellä on ne muutamat kysymykset, joihin on pakko vastata sen takia, koska he tietää sitten, että on ihminen kyseessä. Sitten siellä on linkki, missä pääsee tähän varsinaiseen niin kuin tähän safari-ryhmään. Siihen on perustettu oma ryhmänsä. Niin siellä on sitten rakennetaan sitä varsinaista niin kuin basecampia. Siellä on 9 erilaista elementtiä, joissa on 3 tasoa kussakin elementissä. Ja niissä on sitten tasolla 1 750 ristipistoa, taso 2 on 1500 ja taso 3 on 3000 ristipistoa. Ja ajatuksena tässä on se, että ensin kun näitä on 9, niin joka 9 elementtiin pistellään ensin taso 1 ja sitten taso 2 ja sitten taso 3. Ja sen lisäksi, että on niinku se basecamp, niin siellä on sitten eläimiä, joita voi pistellä. Mutta jotta sä saat eläimiä pisteltäväksi, mä en ole vielä aloittanut niitä, kun mä haluan tämän basecampin tason 1 jutut tehtyä. Joka tapauksessa. Sulla pitää olla 1 auto pisteltynä, eli 750 ristipistoa yhteen autoon tehtynä, jotta sä voit lähteä keräämään eläimiä. Eläimiä oli 24. Ja niissä eläimissäkin on pistelytasot 1, 2 ja 3. Ja siinä mielessä niin kuin eläinten ja tämän basecampin kanssa on, että sun täytyy basecampissa olla autotaso täytyy, että jotta sä voit lähteä, en minä muista. No mutta joka tapauksessa sulla pitää siellä varsinaisessa majapaikassa basecampissa olla tietyt ehdot täytettynä, jotta sä voit myöskin niiden eläimien niin kuin 3 eri tasoa pistellä. Semmonen. No sit vielä 1. Sitten mä näytän noin 5 työtä ja sitten siirrytään lokakuuhun. Siske, kun kehittelee niitä pelejä, niin hän kehitteli tämmöisen, että hän on ihan tämmöinen perinteinen lasten muistipeli. Ja hän otti sieltä 9 eri niin kuin, ne oli eläimiä, 9 eri eläintä. Niissähän on aina 2 korttia. Niin jokainen sai sitten niihin 9 eri korttiin niin kuin liittää jonkun tietyn ristipistotyön. Ja hän joka päivä ottaa 1 kortin
jos sieltä tulee esimerkiksi, siinä oli leijona emo poikasen kanssa, niin sä pistelet 100 ristipistoa. Seuraavana päivänä tulee seuraava kortti ja niin poispäin. Jos sieltä tulee se leijona emo ja se pentu uudestaan, eli tulee se pari, koska oli muistipelistä kyse, niin sitten sille parille pistellään 200 ristipistoa. Eli aina yhteen työhön tulee 300 ristipistoa niin tämän pelin myötä. Sä saat itse päättää, jatkatko sä sitten sen 300 ristipistelyn jälkeen niin samaa työtä vai vaihdatko eri työhön. Ja hän oli sitten tehnyt tämmöisen täytettävän taulukon ja mä sitten nimesin omat ristipistoni, että mitä mä haluan niistä tehdä. Eli noi sanapelit ja tämä muistipeli on päivittäisiä pistoja. Tämä safari on silleen, että pistelet sitten kun pistelet. Mä oon paljon valinnut näihin samoja töitä ja nyt kun mulla on tavoite kuitenkin saada se tatti valmiiksi, niin kun mä saan tuon ykköstason tuolla safarista tehtyä, mulla on enää 2 vajaa 1000 pistoa niihin jäljellä siihen tason 1 pistelyyn, niin sitten mä pistelen niitä muita sitten pistoja siellä niin kauan, että mä saan mun tatin pisteltyä. Eli kun siellä on taso 2 siellä Basecampissa, niin on 1500 ristipistoa per aihio. Niitä oli 9. Niin mähän saan sen 8000 täyteen sillä. No niin, mennäänkö vielä viimeisiin pistoihin. Mä olen pistoni kameleonttia ja tää myöskin liittyy näihin äsken mainittuihin peleihin. Tää on Barbara Anan ilmaismalli, 2 kameleonttia. Pistelen sitä valkoiselle pellavalle ja olen aloittanut tämän tänä vuonna 27.4. Kameleontit näyttää tältä. Täältä ei itse asiassa enää puutu kuin yksi tämmöinen kuvio, motive, englanniksi, kuvio suomeksi. Niin sitten on kameleontit valmiit. Sitten on Dark Plant Mum, eli Dark Plant Mum, tumma kasviäiti. Daily Magic Stitch on ristipistoyhtiö ja Anastasia Slavinan piirrokseen. Tää on 18 ruutua tuumalle aida, itse värjätty. Ja täällä on Darth Vader. Lukee kirjaa ja hänellä on toinen kirja ja sitten siellä on niitä kasveja ja muita tässä mallissa. Sitten siellä yhdessä lukee, että How not to kill, eli miten olla tappamatta. Mä meinasin tämän mun tyttärelle synttärilahjaksi, mutta onneksi en, koska onneksi hänen kihlattuunsa neuvo avoppiaan, että on siellä joku elementti, josta se tykkää, eli ne kukkaset. Mut
ei ollut ihan mun tyttären juttu toi Darth Vader, niin ihan kiva, että sain vinkkejä, niin pistelin jotain muuta. Mutta kyllä mä meinaan tehdä valmiiksi. Tämä on hyvä tämmönen pistely sitten noihin haasteisiin. Seuraava, johon mun pitää vähän ehkä jotain tehdä jossain vaiheessa, että tämä teksti näkyy. Mikähän tämä mallin nimi on? Tämä on Save the World. Niin siellä lukee, one who saves a single life saves the world entire. Mutta kun mä valkoiselle kankaalle tuommoisella liukuvärjätyllä, jos on vaaleata, niin se on vähän haasteellinen nähdä. Tänne tulee tämmöisiä erilaisia näitä pieniä kuvia sitten tonne ylös ja alas. Olisikohan mulla tämäkin jossain, että mä voisin teille näyttää, miltä tää tulee näyttämään. Mä en vaan muista, että onko se Pattern Keeperissa vai onko se tuolla. Kato, Pattern Keeperissa. Tämmönen. Nämä värithän näkyy loistavasti. Mutta enhän mä tietenkään voinut pistellä sitten pyydetyillä väreillä. Piti lähteä soonoilemaan värien kanssa. On mulla ajatus, mutta mä jätän sen näytille sitten, kun mä saan sen toteutettua. Miten mä saan ne näkyviin. 2 vielä. Oli ihan pakko, koska oli pakko. Kun näin tämmöisen mallin. Tämä oli ilmaismalli. Boomerang Stitches. Vai oliko? En muista, oliko ilmanen vai ostinko, mutta joka tapauksessa halusin sen ostaa heti, kun sen näin. Tää on jotenkin niin hauska. Tää on Bird Herd. Ja mun ajatus oli, että tässä on joko minä ja mun lapseni, tai tässä on mun lapset ja mun lapsenlapsi. Ja pistelen sitä haasteiden myötä valkoisella 16 ruutua tuumalle kankaalle. Ja tästä on tulossa lahja yhdelle ihmiselle, mutta mä en kerro kelle. Mutta aivan ihana. Ja viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, eikös se niin mene se sanonta. Carol Manningin tämmönen, oliko tällä Together We Stitch. Eli pistellään yhdessä. Tämmönen pieni ilmaismalli. No. Mä yritän täältä saada semmoista, että mä saisin näytettyä teille kuvaa, mutta kun sormi osuu koko ajan ohi. Alkuperäisinä väreinä näyttää tältä. Mun ajatus on, että mä haluan antaa tämän mun äidilleni. Ja mä vaihdoin siihen semmosia värejä, mistä mun äitini tykkää. Ei ole paljon enää jäljellä. Ulonmainen kehys ja muutama lehti. Siinä oli mun pistelyt elo- ja syyskuulta. Tänään pistelen vielä syyskuussa, mutta niistä sitten myöhemmin. Mun piti niin äkkiseltään kertoa teille, että mikä se on se paljonko mä oon pistellyt kaiken kaikkiaan näiden 2 kuukauden aikana, mutta mä olen sulkenut mun tiedosta. Mutta jos mä nyt saisin sen täältä äkkiä näkymään.
toi oli elokuu. Syyskuussa olen pistellyt, pieni hetki, mä tarviin toisen tiedoston auki. Syyskuussa olen, anteeksi, että mä täällä katselen muualle, mutta kun mun Exceli ei nyt halua leikkiä mun kanssa, niin 18 543 ristipistoa ilman tämän päivän pistelyitä. En mä tänään vielä pistellyt mitään. Näillä mennään. Kiitos, jos jaksoit tänne asti. Se, mitä mä tästä jatkan, on tatti on saatava valmiiksi. Haluan sen valmiiksi lokakuun aikana. Ja mulla oli tosiaan se safari-haaste, joka mut siivittää niihin loppuihin. Ja muuten sitten mitä pistelle, niin määrittyy niiden viikoittaisten sanahaasteiden kanssa ja myöskin sitten sen muistipelin myötä. Onneksi siske on se, joka pitää huolen siitä, että mitä ne palat on sieltä muistipelistä. Hän sitten kertoo meille päivittäin, että mikä tuli nostettu. Oli kiva puhua suomeksi. Toivottavasti mä oon todellakin puhunut suomea tämän videon aikana. Toivottavasti te olette saaneet selkoa ja tykänneet siitä, että mitä mä olen täällä höpissyt. On ollut kiva jakaa tätä tarinaa taas teidän kanssa ja mä vähän mietin sitä, että kun näitä pistelyitä tulee kuitenkin nyt viikon aikanakin aika paljon, niin saisinkohan mä mahdollisesti tehtyä vähän useammin näitä videoita kuin nyt tällä tahdilla, mitä on tuonut esille. Se myöskin vähän riippuu siitä mun omasta jaksamisesta, kun se on vähän rajallista tällä hetkellä. Mä lähden viikonlopuksi Ikaalisiin nauttimaan Ristipistoseurasta. Pistelijät ryn perinteinen syksyn pistelyviikonloppu on Kauppilan maatilalla, niin ei kun Kauppilan koti. No Kauppila on se paikka, mihin me mennään siinä Ikaalisissa. Niin mennään sinne perjantaista sunnuntaihin nauttimaan ristipistoista ja ristipistoilivista ystävistä ja tutuista. Nähdään jälleen. Moikka!